Aika kulkee toisinaan hyvin, hyvin hitaasti ja joskus taas varsin nopeasti. Eikä aina voi oikein ennustaa, mitä sillä on mielessään. Ajan hyppelevää luonnetta tulee kuvaamaan koulutusryhmä 3. Back to the other end when we fell down. We could not believe we would lose it all. Now the dreams are gone and fate has drowned everything we lost and we never found. Thank you.